Mun nimi on Niemisen Olli ja mä olen Creative X Productionsin perustaja. Me tehdään pääosin mainoksia, visuaalisia tehosteita, liikegrafiikkaa ja muuta, mikä oikeastaan liittyy mediaan. Että jokainen projekti on erilainen ja kuvataan, editoidaan, leikataan, äänitetään, tehdään animaatiota sun muuta. Että oikeastaan aika luovaa työtä ja oikeastaan aina tykännyt niinku editoida ja leikata ja kuvata. No oikeastaan jo pienempänä on kuvannut paljon juttuja sun muuta ja itse tykkään pääosin editoida. Et se on just se, että kun sä leikkaat videon sun muuta ja näin poispäin, laitat siihen äänitehosteet ja laitat siihen musiikkia, vähän miksaat sun muuta ja sit saat kaikki tulee blendattua siihen samaan pakettiin, niin se on mun mielestä se kiehtoo mua aika paljon. Creative X Productions on luovaa, mutta hauskaa työtä.